Luoma hakee uutta vauhtia omasta päästä. Jypin ylivoimaa jäljellä vielä 40 sekuntia. Luoma jättää keskialueella Perrinille. Perri jakaa vasempaan, laittaa Hubacekille. Pari potkua. Hubacek pistää kiekon ristikulmaan. Kukkuran ehtii kiekkoon ensimmäisenä ja rauhoittaa ylivoimakuvion. Hubacek saa syötön maalin taakse. Nopea jatko toiselle puolelle. Perrin B-pisteen kaarella. Sitten viivaa. Välivaara. Takaisin Perrinille. Perri vaihtaa puolta Tuppuranen laukoon. Suoraan syötöstä. Sinne menee! Paikan päällä koet kaiken.